No, mitäs täällä juhlitaan? Ajattelin vaan, että jos sulla olisi jo nälkää. Käy pöytään. No, tai jos mä kuitenkin korjaisin ne sähköt ensin, ettei jäädä pimeää. No niin, Rauli, kokeilepas! Ja valkeus tuli. Niin tuli. Haluatko tulla katsoa, mistä se oikein johtuu? Mitäpä tuosta. Pääasia, että toimii taas. No onhan tää nyt aika naurettavaa. Kyllä mä ymmärrän sua. Mut kun mä oon ollut siellä Angolassakin monta kertaa sen vankeuskokemuksen jälkeen. Enks mä nyt uskalla yhteen kellariin mennä? No sitähän minäkin. Ja mä tuun mukaan. Kyllä me yhdessä pärjätään. Mennään. Pelottaako? Ei yhtään. No läpiveto se vaan oli. Kato, ei näy yhtään murjaania mailla halmeilla. Ei tule jo yhtään hauskaa. Eikä käärmeitä, eikä hämähäkkejä. Ehkä pari pientä hiirenpoikasta. Ja jos ne uskaltaa olla täällä, niin mikset sinäkin? No niin, tässä se on. Ja toimii. Saako kiittää? Joo, no, jos siltä tuntuu. Hei, no, mitä nyt? No ihan kuin joku palaisi. Se on lempi, joka leiskuu. Kato! Hei, jauhe sammutin. Yläkerrassa. Savu nousee ylös! Eikä tässä puhelimessakaan ole kenttä. Apua! Täällä! Rauli, nyt äkkiä ulos! Ootko kunnossa? Kuka se oli? Hän. Mitä sä täällä teet? Ihmetellään sitä myöhemmin. Sä olet siis sinä. Pitäis ottaa palokunnan. Sä pelastit meidän hengen. Uskomatonta. Se oli kuin tulisessa helvetissä. Siellä oli niin paljon savua, ettei nähnyt mitään. Liekit valoi päin naamaa. Mä kuulin avuhuutoja kellarista. Syöksyi heti alas. Vaikka näytti oikeasti siltä, että tonne ei mene hullukaan. Mä otin vaahtosammuttimen. Bang! Ovi säpäleeksi. Menin sisälle. Siellä ne kaksi makas puoli tajuttomina. Miten sä et saanut mitään palovammoja, jos siellä kerran oli tollasta? Sanos muuta. Nyt tarvitset kyllä vedättää meitä. En oikeesti, en vedätä. Mä soitin vielä palokunnakin. Ne viimeisteli sammutustyöt. Kysy vaikka Raunilta. Tuossa jutussa on kyllä yksi aukkokohta. Mikä? No se, että miten sä satut sinne paikalle niin sopivasti. Taisit itse tuikata sen talon tuleen. Kiitti, joo. Tää on just tällaista näin. Kukaan ei ajattele musta mitään muuta kuin pahaa. Mä olin menossa kysymään Raunilta, että jos se tarvii jees, ja mä olisin voinut hoitaa sinne flippereitä ja muita pelikoneita, kun mulla on niin hyvät yhteydet. Sun yhteydet? Mitä ajattelit, sä hoitaa sun kaverit varastaa ne koneet lintsiltä vai? No hei, miten tää nyt näin päin kääty? Mähän just pelastin kahden ihmisen hengen. Sä oot kyllä itsekkäin tapaus, minkä mä tunnen. Sua kiinnostaa vaan, että oma naama näyttää nätimmältä. Just. Tää sun tarinaa se ei usko kukaan. Aki? Joo, Nikkinenpä Nikkinen. Kyllä se sopii. Joo, selvä. Ei mene kuin sekunti. Eihän sitä voinut palaa kuoliaaksi. No, ei siellä juuri tulta ollut. Vähän savua vaan. Ja se rakennuskin säilyi suurimmitta vahingoitta. No,
Mikä niissä sun sähkötoissit oikein meni pieleen? No siellä oli jotain vikaa ennestään. Tietäähän sen. Vanha talo. Hiiret ja rotat jyrsineet, johdot rikki. No mutta sä oot täällä jo töissä. Aika sitkeä kaveri. Mikä sun vointi? Kiitos. Pelastit faijan hengen. No, mitäs tosta? Kuka tahansa olisi tehnyt saman asian. Älä nyt liioittele, Kalle. Mä olin just saamassa sitä ovea auki. No, mut miten sä satuit siihen paikalle just? Sun ideahan se oli. Mun idea? Niin, mä ajattelin hoitaa sinne jotain kamaa skideelle. Mitä muka? Barbaarin vanha vaahto sammuttimen. Hyvärinen! Aki Nikkinen. Päivä. Terve. Hei, voisitko toistaa ne mukavat sanat toimittaja Hyväriselle, mitä sanoit äsken sitä hengen pelastamisesta? Joo, totta kai. No niin. Ismo, hymyä huuleen, pääs lehteen.